terve kaikille ja tervetuloa meidän uudelle kanavallemme, joka on muuten Really Games. Tosiaan, ja nyt tulisi tämmöstä pientä aloitusgame-setupia. Ensinnäkin aloitetaan näistä headseteistä, eli ihan Creative Fatality. Mulla on kyllä semmosia taikeita, että mä ehkä ostan Turtle Beast P11. Tässä on tää mikki vielä. Sitten hiirinähän mulla toimii SteelSeries Kana. Oikein hyvä hiiri. Kiltti kanava. Niin, ja tosiaan mulla on aloittaa meidän koneella toivottavasti. Eli päänäyttely mulla on sivunäyttely mulla on Saagan televisio. Ja se on liitetty ihan, millä tää on liitetty? VGA. Tää on mun päätietokoneella, joka on Asus. Loppua en muista. Niin, sitten ja siinä on Intel Core i5 Prossu, Nvidia GeForce, Nvidia GeForce näytönohjain ja gigahertz ja 2.5 ja tosiaan mulla on Double Prossu, eli jos kummatkin prossut laittaa käyntiin, niin 5.0 GHz.